Hyvää päivää, arvon kalastuksen ystävät. Tervetuloa tänne mun uudelle verstaalle. Tästä tehdään pieni kierros myöhemmässä vaiheessa. Mutta se miksi mä lähdin tästä teille höpötteleen, avajaishulabalot olisi 12.6. kello 10-16. Pihalle on tulossa pienvalmistajia myymään, esitteleen omia tuotteitaan ja veneitä, koitan saada kalastusveneitä siihen vähän näytille. Lapsille on ohjelmaa myös luvassa, että voi ottaa lapsoset mukaan. Tietenkin emännäkin voi ottaa mukaan. Ja tervetuloa 12.6. 10-16. Pannujärven tie 1, Tuulos. Koirat opettelee olemaan verestaalla, se toinen viheltää tuon nurkassa. Lippi! Sieltä teputtelee. Verestaskoirat, toinen on tuon nurkassa mököttää. Mut ei mitään, nähdään silloin 12. päivä. Tulkaa kattoo, hommaan teille ohjelmaa. Uusi verestas nähtävillä. Hetavaapun tuotteita, kaikkea siistiä. Hyvä, palataan, moro!